on semmoinen homma, että te voitte kahdestaan mennä tuonne asentele kellariin sitä parkettia. Harjoittelette siinä. Minä hoitelen tämän huoneen. Tällähän se kiire oli. Kyllähän me nyt Jiin kanssa kahdesta asennetaan nopeampaa kuin sinä yksinään. Mm. No kyllä se on semmoinen homma, että minä yksinään asennan tuplasti nopeampaa kuin te kaksi kahdestaan. Tuo nyt on vähän liian paksua. Tätä kärsohut puulattia on tosi helppo asentaa. Mm. No, katsotaan. Lyödään veto. Minä asennan yksinään nopeampaa sen kellarin kuin te kaksi kahdestaan tän makuuhuoneen. Se on tuplat isompi tila. Juu, miten ois? Pistetäänkö vaikka parisataa? Vai menikö pupu pöksyyn? Kato, käytiin Taiston kanssa raveissa. Ei oo ihan pikkurahasta puhuta. Mitä jos kahvat pistäisit firman tilille? Niin vois hakea Mersun varikolta. No vaikka minä pelimies onkin, niin en mä nyt ihan kaikille koneille rupee omia rahoja laittaa. Lyödään tonnista vetoa. Tonnista? Vai laitetaanko saman tien kaksi? No perkale! Minulla ei ihan tässä kahta ole, mutta jos ferskotila voi mennä, niin... Ai et. Juu, ja aika alkaa nyt! Nyt näytetään sille ja tehdään rahaa. En tiiä. Emme kuitenkaan kahvalle pärjätä. Kahva ei tiedä, että siellä on lattiassa epätasaisuuksia. Se joutuu piikkaushommiin. Nyt kännykkä pois! Sinä aloitat tuolta ja minä tuolta. Olisiko se sitten 50 tunnissa? No saat 500 könttänä, jos voitetaan. Mä oon asentanut ihan oikein. Ootko se J.I. taas kämmennyt? En oo. Kato vaikka. No ihan oikein sullakin näyttää olevan. Mikä tässä mättää? Sun on parempi keksiä nopeasti. Muuten kahva voittaa. No se ei kyllä käy. Mulla ei oo 2 000 ylimääräisenä. Miks sä sitten löit vetoa? Tän piti olla aivan varma veto. Nyt se myrky lykkäs. Minna ja se lehtikuvaaja on täällä jo 1.5 tunnin päästä. Entä sitten? Missä mun puhelin on? Meidän on pakko huijata. En mä halua huijata, mä haluan löytää mun puhelimeen. No sit sä et varmaan halua sitä 500stakaan. Ja taas olisit tehnyt ilmatteeksi töitä. Ei käy! Se on siinä ainakin tämän päivän. En nyt ruveta riitelemään. Oli. Tuossa on sul 50. Me ei vaikka ottaa kahvaa tai jotain. Mun pitää löytää mun puhelin. Nyt! Ulos! Voidaan aloitella.
Ei tää nyt toimi. Voitaisko siirtää sänkyä enemmän tonne nurkkaan päin? Mitä mä sanoisin sul? Ja mä sanoin, ettei se onnistu. Otetaan vaan tässä. Hei, mitä sulle kävi? Supistuksia. No niin, mä voin lähteä kuskiksi. Oi. Kerta pojat valmiina tuota. Jaa, se on tämäkin. No minkäs takia ne ei sitten tullut sanomaan? Perkaleen Mikko. Saatana, se kusetti multa mun rahat. Voi vittu, otti työmieheltä. Saatana, perkele, se suunnitteli tän. Voi vittu tollaset madot. Perkele, saatana, kokoomuslaiset vitun pilkunnussijat. Jumalauta, mä vittu sanoo, että perkele, Suomessa työnteolla pitäis saatana saa rahaa! Mitä sä täällä oikein yksin sadattelet? Jaa, tuota en minä mitään, anna ollas. Mitä tiiä, juu. No, JJ:tä tuli etsimään. Se ei vastaa puhelimeen. Yleensä sillä kestää sekunti vastata. No ei varmaan minun rahoja Mikon kanssa humppaamassa perkele. Onko se kuvaaja? Mä en tiennykkää. Voiko sä ottaa musta pari IG-kuvaa? Joo. No oonhan minä joskus nuorempana kuvannut noita huonoja ja kumpareita, mutta tuota... Please, kahva. Ihan vaan pari kuvaa. Sulla on tämmönen ammattikamera. No jos minä siitä pari... Oho, no niin. Se siitä... Mitä? No hyviä! Sä saat kuvata! No, mulla tulee kauneudelle silmää. Juu. Suuttuiskohan Minna, jos me otettais pari kuvaa tossa sängylle? No, eikä se mitään siellä. Mutta sitä kyllä pitää siirtää, ei se muuten kuvassa toi. Tästä tulee vielä hyvää päivä. Juu. Jaa, mitäs sinä nyt? No en mä nyt vaatteet päällä sängyssä voi olla. Sä näyttäis ihan dorkalta kuvissa. Joo, niin tietenkin joo. No minähän räpsäsen. Sehän on ihan ressis vieläkin. Se on normaalia, että tulee supistuksia. Niin, normaaliahan se. Mä löin kahvan kanssa vetoa parketin kasauksista. Miten sä nyt tommosia vetoja meet lyömään? No sen piti olla ihan varma veto. Mutta nyt joutuukin maksumieheksi. Siis mitä? Täällä JJ-flikkakaverilla on tämmösiä tyrkkykuvia meidän sängystä otettuna Instagramissa. Ihan nättejä kuvia. Mikko! Täällä on joku! Lights on! Thank you.
matsi alkaa. Saman saat kalliimmalla muualta. Taloon.com. Morjensta! Hei, käyppä kurkkaamassa tuosta alhaalla olevasta linkistä seuraava skaba. Sinä nimittäin voit voittaa itsellesi ja yhdelle kaverille yön täällä meidän kodis. Paljon muitakin hyviä pienempiä raksa-aiheisia palkintoja. Ja Mikku voisi nyt jatkaa sitä niskahierontaa.